No niin, hei, morjes vaan kaikille, meikäläisen nimi on Scope. Ja tänään mä ajattelin näyttää vähän tästä hauskasta gameplaystä, mitä mä otin Emujin kanssa. Hänen kanssa ollaan pelattu aika monta kertaa ja hänen veljensä ja hänen ystävänsä kanssa. Ja tälleen näin, mutta tänään pelattiin yksi matsi, mikä mua harmittaa tosi paljon, että mä en kuvannut sitä, joten mä haluan näyttää tämän koko gameplay aika lailla niinku tässä näin. Mä ensimmäistä kertaa nyt käytän niinku tätä niinku, mitä tätä voi kutsua, replayksi. Niinku itse tämän pelin sisäinen oma replay juttu. Niin tässä me niinku pelataan yhdessä. Ja mä yritän tässä niinku opetella nää asetukset tässä, mitä tätä pelataan. Ja kun se käytetään tälleen näin. Mut joo, tässä pelattiin hänen kanssaan. Ja tää oli tosi hyvä matsi mun mielestä. Niin sen takia mä halusin tästä näin sitten niinku näyttää pieni gameplaytä. Emoji oli tässä kohtaa niinku hakkamassa tyyppiä alas, sit sieltä tuli passusta ja hyvin hän sai tuon tyypin alas, nice. Mä olin tuolla ylhäällä hakemassa chestiä, mä kerron nopeasti siihen paikalle. Mut hyvin saatiin sitten tää paikka haltuu. Emoji ehti ottaa tossa itsellänsä sitten ton, mitä tää kutsutaankaan, campfireiksi. Siis tossa mä sitten hakin aika paljon sitä materiaalia. Tossa mä kokeilin vähän asetta. Mä en oo pelannut sitä niin paljon, niin halusin tsiikaa vaan, että miten nopeasti toi vetää tossa noin. Jos se olisi selitys, jos muista oikein. Emu johtaa tossa vähän niinku materiaalia, meikä löytää tosta jonkun aseen. Mä yritin katsoa tästä niinku kameramodesta, mitä mä pystyisin saada silleen kivasti, että voisin nähdä vaikka noin aseet, mitä mulla on tällä hetkellä. On tosi noobi, mä en oo käyttänyt ikinä tätä juttua, joten mä yritän nyt tässä niinku selviytyä teidän kanssa. Mutta mennään vähän eteenpäin, koska mä haluan näyttää koko tätä seikkailua tälle niinku hitaasti. Tälleen näin. Katsotaan missä emu menee. Okei, tuo menee joku ihan random tyyppi, mennään kattoo. Hetka, miksi mä ystäväisen? Ei sinänsä. Aa, tässä näkyy heti ketkä on tälle lähellä. Odotetaan toi drone free, sillä mä haluan mennä. Tällä me päästään tsiikaamaan. Missä oikein me mennään näin? Mä olin varmaan täällä oikea yläkulmassa, joo. Siellähän mä vedän. Katsotaan nyt asetukset tosta, noin pystyks mä saada meikäläisen näkyviin. Tässä pystyisin, mä laitetaan kaikki nyt nää. On mitään haju. Mä en tiedä pystyks mä mistään laittaa noita. No mut tuolla meikäläinen menee. Joo, hyppäsi. Sen jälkeen meillä oli molemmilla plännä. Yksi vetää tuolla noin jotain omaa soolonsa. Hakkaa siellä vähän materiaalia. Meikä sitten päätti, että otan sitten tonne niinku ton ghostin, vai mikä toi nyt olikaan. Ghost. Hyvä, mä oon hyvä selostaa. Sitten mä menin suoraan lensin tonne kauas. Kauas kaakaus, ja otin sitten tosta ton gliderin. Ja olin silleen, että joo, nyt mennään sitten seuraavaksi tonne noin. Joo, siellä meikäläinen näkyy. Mennään tuonne vähän eteenpäin tässä matsissa, ei tapahtunut paljon mitään. Nyt ollaan vähän kauempana. Niin kuin näkyy tästä näin, että alue on jo liikkunut jo aika paljon. Pelikin saa liikkua vähän eteenpäin vähän nopeammin. Tää vähän latensoi tässä näin. Yrittäisin lentää vähän nopeammin, mutta en tiedä miten pääsee nopeammin tässä dronissa, mut siellä meikäläiset vetää. Siellä takana joo oli tyyppejä, jotka yritti ampua meitä justiinsa. Ei hetken, oliks mä tuolla? Mä olin tuolla ylhää, tossa mä oon. Siellä meikäläinen muuten vetelee aika siististi. Drone follow. Joo, näkää siellä tuli chill, killi. Third person. Täällä on tämmönen, ei voi yrittää vetää, mä taisin itekin osua tohon. Joo, sinne mä sain yhden ensimmäisen tapon. Emui lähtee vähän seikkailemaan täältä näin. Okei, okay, täältä se ottaa vähän nyt vaan. Ah, okei, okay, tossa sai. Joo, mä ihmettelinkin, että miksei tarvii noita. Joo, täällä näin meikäläinen vetää, saa melkein turpiinsa. Otetaan toi free drone. Joo, täällä on vastustajia. Tuossa ylhäällä on justi yksi tyyppi. Täällä se vaan itsensä vähän
revailee. Täällä tuli emu veti. Veti aika komeesti kyllä tota näin tossa. Oi vitsi, kun pikkuvelin pitää aina soittaa kesken, kun mä kuvaan videoa. Mut tälle emui saa aika hienosti tosiaan tapon. Meikäläinen vetää tuon vasan, mutta niin puhelimesti se osaa lopettaa soittamaan. Siellä mä yritän veitä tuon tyyppiin. En tainnut onnistu, kun joo, emui sai sen todella nopeasti taas näin. Tyyppi putos alas ja delas siinä, ne kyllä myös droppas. Ei vitsi, mä en muuten tiennyt, että tässä oli näin hienoa, hienoa tavaraa. Voi vitsi, tosta ois kyllä saanut. No mutta niitä ei onneksi tarvittu sit kai. Okei. Tuo ylhäällä oli mun vieras tyyppi. Eiku, tää oli just... Mitä mä selitän? Ei se ollutkaan niin. Se ei ollut se kohta. Tulee kohta. Okei, tää jätkä on täällä näin. Tästä mä en tiennyt, että se oli tässä näin. Jätkä vaan chillaa ja campfirella täällä näin vetelee. Emui tässä... Eiku joo, tää oli se kohta, mistä puhuin. Joo, emui veti tosta noin itsensä alas. Joo, tää on se kohta. Jos mä en ois tullu emuin luo, niin ois varmaan kuule delannu, jos ois finnassa. Sillä jätkällä kävi kyllä tuuri, kuule sai se emuin siitä niin vedetty alas. Mä sitten kaverin revasi ja sen jälkeen sitten tuo alue tuli kovaa vauhtia. Meidän piti äkkiä sit päästä täältä näin veke. Tää aika kiva, tää tämmönen vähän niinku tarinan kertomus. Mitä mä voisin tätä selittää? Jos täältä nää lisää tällaisia videoita, että mä höpötän tälle jälkeenpäin. Tää on vähän niinku tämmönen ensimmäinen kerta, vähän kokeilu, mä vähän harjoittelen tässä höpöttää silleen. Kattoo itse tätä peliä tälleen niinku vähän jälkeenpäin näin. Koitan parhaani mukaan vetää. Tossa noin jätkät, mä lähtee lentoon hienosti, upeasti. Sen jälkeen, tota noin, mä muistan, että tuolta oikealta taisi tulla tyyppi. Joo, siellä on tyyppi. Niinku te näette, siellä ne fightailee vähän. Ei fightailekaan, ne olikin kavereita, joo. Näkö emu ehti tappaa se. Tuolla me sitten tuonne vähän aikaa kämpittiin. Emu otti vähän itsellensä tuonne siitä pandakeja ja niin edelleen. Miten mä saan itselleni to... Ai niin, jo noin napit mun noihin kokonaan, joo. Tossa sitten vähän gameplayt itestäni, niin siellä mä... Taisin, ei kun en, tos kohta en tainnut osuu vielä. Tos mä osuin sitten sitä tyyppiä. Saatiin aika nopeasti sitten ne downiin. Joo. Oho, tää nyt on vähän outo. Wow. Siitä tuli aika moisella mähinällä. Siellä on tyyppi vielä. Koitetaan se saada vielä tosta nopeasti alas. Hieno rakenne on tämmönen. Tyyppi oli näkää siinä. Oho. Mä sain sen näkää aika nopeasti sitten alas. Mä itekin putosin tossa näin, koska en saanut tohon rappusi laitettu jostain syystä. Äijä meni sit suoraan siitä alas. Emu tuli mua revaamaan. Tuliks tähän joku tyyppi vai emu sinne rakenteli, joo. No täällä ei kyllä tällä hetkellä näy yhtään ketään jotain lähellä. No ei. Joo, tässäkin pystyt zoomaan. Mä vähän harjoittelen näitä näppäimiä. Joo, täällä on niinku tää alue alkaa olla ja näin pieni. Täällä on enää siis niinku 15 enää jäljellä. Tyypit on ihan tossa vieressä. Täällä ei lähimaailmakaan. Kaikki on tuolla jossain tonttuilla ja... Emui saa sieltä hieno shoti. Siellä se jäbä lähtee. Mä harmittu, mä en siis ite vielä tiedä. Laittakaa tuon kommentteihin alas, että miten mä saan tota noin tyyppien naamat näkyviin. Naamat näkyviin, kun on ihan... Mitä noi onkaan? Okei. Siellä se emu nopeasti tyyppi alas, et niinku mitä rajaa. Ei kerennyt sanoa edes moi, kun jätkä veti se tyypi alas. Okei, mennään sitten tonne noin. Emu lähti siellä, meikäläinen tulee vähän tuolta jäljessä. Hakkaan tota juttua vehkiä, otan siitä vähän panoksia ja löydän sitten vielä noinkin tossa noin. Ja... Sitten meikäläinen lähtee lentoon siitä hienosti näin. Oho, tää zoomassa aika nopee. Mut joo, anyways, tota noin, tuolla oli ihan kivasti posseja tuolla, sit tuli vastassa. Onks näkyykö täältä näin? Näkyy, siellähän se jäbä tuon vastassa. Toi tuli vastaan ja sit jossain, joo, tuollahan nää kaverit on. Siellähän ne kinus oli piilossa siellä pikku mökissä. Vitsi, kun ois se sikasiisti nähdä tälleen niinku livenä niinku nää paikat tälleen. Vois niinku dronella lentää. Ois vaan huijata koko peli.
sieltä ja pysty kyllä kääntämään tätä päätä hirveän nopeasti. Siellähän ne kaverit menee. Ai nää oli ne, jotka oli siellä ylhäällä. Nää oli jotain tonttuja vaan siellä. Okei. Okay. Sitten meikäläiset vaan niinku kerästellä sieniä. Saatiin vähän tota noin shieldia ja näin. Niipä näpä. Tästä on vähän gameplaytä. Voisi ottaa tota noin toi free drone ehkä. Siellä nämä meikät menee vaan ihan sairaan kovaa. Kovanloisesti. Mä vähän tähdättä, että siikataan vähän tonne. Mä en muista, taisinko mä osua tuossa jossain kohtaa. Mutta oli tää kyllä niin eeppinen sana minä. Ja sit tuolla vasemmallakin oli, mä huusin tossa kohtaa emuille, että hei, tuolla on tyyppi. Yritän saada se. Oho. Joo, toi John Wick. Mä jo sanoin, että tuolla on John Wick. Hei, nyt pitää lähteä hei äkkiin. Tuollakin on tyyppejä. Noissa myös kesti vähän saarnaa alas, mutta... Joo, Toma ammui alas ton tyypin tosta noin, sit se meni tonne. Emu lähti heti rientämään niinku sen kimppuun. Meikäläinen on tossa vielä itse varmasti. Riflen kanssa. Toi jäi tonne kämppimään näköjään. Joo. Meikäläinen alkoi sitten rakentaa tohon hulluna builda. Okei, vitsi. Mä en tiedä, noin on tuolla noin. Mä olen mennä vähän katsoa tätä paikkaa täältä näin. Okei, emu sai sen jätkän sieltä niin killattuun ja chillattuun. Niin. Joo, mulla oli toi karttasari pois. Mulla on vähän napit vähän haussa. Drone follow. Mut tuolla näin on meikejä. Joo, ei noi tyypit tuolta noin hirveen hyvin tullu esille. Ei kumpikaan oikein saanut pelleilleen. Free drone, mennäs nyt tuonne vähän eteenpäin. Mä en tiedä mistä pääsee nopeemmille ne tyy. Onko nää dronitkaan lennä kyllä nopeesti. Mut tää tuli kyllä semmonen fight niinku mitään rajaa. Meikäläni on siellä. Ai ne ampuu mua ihan huolella, mut tos mä en nyt tiedä. Kyllä mä sit loppuksi putosin tosta noin. Ja musta taisinko mä jossain tossa kohtaa osuukin. Missä se nappi oli? Onko se H? Joo, H oli se. Tossa noin tyypit alkaa rakentelee aivan huolella. Sitten mä olin sille, että ei vitsi, mä taas teen ton perus build moka. Sitten mä ajattelin tehdä tolle, mä ootin, että se tulee tohon, mutta ei se hypännykään. Sitten mä aloin ampua sitä, että se pääsis tuolta alas, mutta joo, emu saisi tosi nopeasti toinen vaan revaa siellä. Siellä kaveri revailee. Jätkä sit taas putoa tohon, no joo. Tiputin se. Emu sai se killi. Molemmat yritettiin chillaa toi jätkä tohon noin, mutta ei sitten saatu sitä niin nopeasti. Siellä se vaan rakensi. Mä olin silleen, että hei, mä päätän nyt tuhoa tää kokonaan tää alas. Sitten tää jävä lähti karkuun. Ai se meni tonne. Mä en ehtinyt nähdä muuten, minne se meni. Eiku se meni, joo. Joo, emuilla kävi hyvä tuuri ja hyvä sihti ja sai sen alas nopeasti. Ja nää kaksi tonttua vaan täällä on tietysti niinku kämpinyt koko tän ajan täällä. Ne on oottanut, että kaikki niinku tuho toisensa. Täällä ne vaan niinku onnellisena vaan niinku venailu. Mut me ollaan silleen, hei missä nää vitsinä tontut tai ei nyt löydy. Mut ei ku ei, nyt lähti sit semmonen juttu, että emu oli silleen, että hei, nyt tuolla näkyy tyyppi. Mä olin, että missä. Sitten mä olin silleen, että okei, no tää näyttäis olevan nää tyypit. Ne päädyttiin täältä näin sitten mennä suoraan tonne alas. Mä sitten rakensin tohon noin tollasen tornin tonne. Ja mä oliks tää se kohta, missä me huomattiin ne vielä. Ja emu huomasi tossa. Sitten mä hyppäsin tossa tonne vasemmalle. Ja tässä vähän gameplayt siitä uudesta aseesta. Ja täältä näkyy. Ei muista tosi nopeasti tyypin vedetty takaa. En ehkä kyllä vetää sitä downin, mutta
Tässä tuli tota noin Victory Royale ja me voitettiin näköjään tää matsia. Päästiin vähän tanssimaan tekemään ninja juttuja. Joo, mut semmonen matsi hei oli tää ja tota noin joo. Jos te tykkäsit tästä näin, niin pistäkää ehdottomasti hei peukkua, tilatkaa kanava ja tykätkää ja niin edelleen. Mut toi oli tota noin tää uusi pelimuoto, mitä pääsitte nyt näkemään ja niin edelleen. Jos te haluatte nähdä välillä joskus tällaisia gameplayta, että mä niinku en oo rekordannut ja haluatte nähdä niinku kolmantena personana, niin pistäkää ehdottomasti tykkäystä, kertokaa oliks tää ihan jees, koska mä en oo ikinä ennen tehnyt. Mä kadutti tosi paljon, että mä en pääsen rekordaamaan tätä matsia. Harmittaa siis aivan jäätävästi. Ja silleen nyt ei vaan voi mitään muuta, kun mulla oli silleen, että hei, no mä ajattelin rekordata tästä uudelleen ja sitten selitän tässä jotain omia. Jne. Mut tässä näin meikävä tanssi ihan onnellisesti ja onnellisesti voitosta, teki ninja liikkeitä siellä ja tänne droppaantui aika paljon kaikkea kivaa rikasta tavaraa ja tää oli tota noin tää revolverimatsi, missä oli revolvereita pelkästään ja sitten haulikkoja ja boltit ja just tämmönen niinku länkkäri meininki, tiettekö te niinku, niin sen takia mä haluaisin olla tämmönen eräjorma. Jes. Meikillä ne tekee aika hienoja ninja liikkeitä. Mut joo, tota noin, kiitos kun katsoitte. Muistakaa ehdottomasti pistää peukkuu, tilaa kanava ja laittaa ilmoituskello päälle jne. Mut joo, meikäläinen sign uppaa tästä näin ja se olisi tämän kertaa.